Taas Oho, miksi mun Minecraft äänet on vähän liian kovalla? Otas vaikka, otas nyt vaikka 15. Olisiko siinä? Laitan tän loppuun ja katsotaan sitten. Katsotaan, että meidän Minecraftimme, tai että miten me ollaan tällä aikavälillä saatu tehtyä tällainen hieno rakennelma. Me tehtiin tuolla äskeisellä välillä. Ja nyt me menemme. Ja oho, sori, sinne lensi yksi. Katsokaas tämä. Oho. Siinä. Ja tällainen alue tuli räjäytettyä. Tällä meidän TNT-jutoilla. Eihän se nyt tässä enempää mennyt. Tossa. Eihän sitä enempää nyt räjähtänyt tietenkään. Mutta ainakin tuli tämän verran räjäytettyä. Tollai. Ja niin, ihan hienolta tuntui nyt tunnin verran. Olin tätä varmaan tehnyt ja nyt sain tän videolle kuitenkin. Et ei siinä mitään. Tehdään vielä yksi toinenkin juttu. Nähdään kohta. Niin mä en oikein pystynyt tekemään tätä ainakaan omalla minälläni. Kattokaa, jos pystytte itse tekemään, mutta tää ei lentänyt kovin pitkälle. Kuten huomaatte. Mutta katsotaan. Se tippuu tohon, sit se lentää, toi lentää tonne. Ihan sikakausi. Katsotaan minne se räjähtää. Minne se lensi? Mä en edes näe sitä, minne se asti se lensi. No. Hauskoja hetkiä mun videoiden parissa. Missä se meidän TNT? Se on tuolla vissi. Joo, tossa. Tohon. Ei kun. Tuosta. Kuinka ampua näitä plasmapalloja? Freestyle. Joo. Ups. What the fuck? Niin sehän lensi. Autta TV set 100. Oho, ei se nyt toimi.
No. Mutta joo, siinä teille nyt Minecraftia. Tästä Minecraft hullun hauskaa. PvP, ei ku PvP, ku Dynamiitti juttu ja jos tällä menee 100 rikki, siis 100 näyttökertaa rikki. Niin. Tää ainakin 100 mä tähtäällä. Niin, tää räjäytetään. Ei vaan mä räjäytän se jo nytte. Noin. Siitä ja sitten. Oho, mulla on noin suomen kielellä. Oho. No, kuitenkin. Siihen ensimmäinen ja siihen toinen. Sille kolmas. Ne. Joo, mutta ei siinä se ihmeellisempiä. Räjätetäs muuten vielä kerta. Oho. Ai niin jo. What the fuck, bang. Mut joo, tän verran tuhottu mappia tässä jaksossa. Ja jos tää oikeesti menee, eli että se 100 näyttökertaa tulee, niin luultavasti huomenna nähdään taas sen TNT dynamiitti räjäytyksen. Tai siis niinku tarkoitan, että huomenna mä keksin joku tai muuta TNT:llä leikittävää. Oho. Täällä on kiva räjäytellä näitä plasmoja. Tuo, ei kai siinä mitään muuta. Joo. Vielä kerta. Täytyy saada vielä kerta. Noin. Sinni. Oho. Kyllä lensi. Vielä yksi täytyy. Ihan pakko saada yksi vielä. Ei kanna edes Optifine tonne. Mut joo. Ei kai mulla sitten muita. Tykätkää videosta, tilakkaa kanava. Ja nähdään ensi videossa. Ja muistakaa katsoa tää video loppu. Ei vaan. Kommentoikaa ja tykätkää ja tilakkaa. Ja se olisi sitten moro.